Ulos ylös lenkille. Onko pakko? On. Äläs nyt viitti. Äiti ei vaan halua, että susta tulee sellainen peruna. Mitä sä oikein selität? Mikä ihme peruna? No sellainen laiska mato, joka ei tee mitään. Laiska, mä en voi jaksaa tehdä yhtään mitään. Haluatko sä kertoa äitille, mikä sua ärsyttää? Mä vihaan koulua, ei mulla ole aikaa käyttää koko vitsin viikonloppu sikatyhmiin matikan tehtäviin. Väärällä jalalla. No miksi et sä voinut aamulla kertoa millä jalalla mun pitää herätä? Mistä hitosta mä voin tietää kummalla jalalla mun pitää herätä? Entä jos mä herään huomenakin sillä samalla jalalla? Se on vaan sellainen... Olet hiljaa. Anteeksi. No niin, nyt sä oot kyllä ollut oikeesti liikaa sisällä. Äiti pakottaa sut nyt lenkille. Sitten kun sä tulet takas kotiin, niin tehdään yhdessä ne sun matikan tehtävät. Oliks ne kovin vaikeita? No oli niin vaikeita, ettei maailman viisaa ihminenkään varmaan osais. Mä en tajunnut sitä ekaa tehtävää. Ilmeni varasti Pasilta 3 päärynää, montako... No eiköhän me niistä selvitä. Menes nyt sinne lenkille. Ja käy sitten ihan kunnon lenkkiä, eikä osta mitään herkkuja. No niin, mä oon ollut nyt 40 minuuttia poissa. Onkohan tää jo uskottava lenkki? Ihanan rauhallista. Olipa se Kasper pahalla tuulella. Toivottavasti se kävisi oikein pitkän lenkin. Onpa hyviä munkkeja. Onko pakko rämpyttää sitä kitaraa? Mä en nyt yhtään jaksais kuunnella. Pilleri tuli takaisin. Eikö se ulkoilma yhtään piristänyt? Ihan sama ilmansu on siellä ulkona kuin sisälläkin. Sulla on naamassa paistopisteen pussi. Joo, mä vähän kaaduin kun juoksin niin. Niin, varmaan se sit jahas. Sulla on ollut aikamoinen juoksuvauhti sitten. Joo, mä menin ihan 1000 ja 100. Kasper, tehdään nyt ne sun sairaan vaikeat matikan läksyt, niin ei tarvitse enää niistä stressata. Säkään osaa niitä. Laskin. No laskepa sitten noi tehtävät, jos oot kerta niin hyvä. Elikkäs, Pasilla on 15 mangoa ja 3 mangoa. Irmeli ottaa Pasilta 3 mangoa ja montako banaania Pasilla on jäljellä? No niin, laske nyt hopi. Mä otan aikaa kauan sulla menee noihin. Hosu. Ei ihmettä, että sä osaa laskea, jos sä yrität hirveässä kiireessä tehdä. Kato, kun näitä pitää nyt ihan rauhassa. No on se nyt kummaa. Mitä ihmettä sä teet? Ei, tässä minäkin. Voi ei, anteeksi Kasper. Oli niin ärsyttäviä tehtäviä. Tää on varmaan ihan helppo korjata. Tuotko sieltä keittiön kaapista teippiä, niin mä fiksaan nää takas tähän. Ei täällä oo mitään teippiä. Ei siinä, kun siinä toisessa. Tossa. Joo, kyllä tän saa kato helposti korjattua. Ei opettaja huomaa mitään. Ai ei vai. No niin, onhan tää ihan hurjan näköinen. No on se nyt kummaa. Mitä ihmettä sä teet? Soita mun opettajalle ja kerro mitä tapahtuu. Anteeksi nyt. Kyllä. Jos sä et kerro, niin mä kerron koko luokan kuulen, että mun äiti reppi mun matikan kirjaan. No on se nyt kummaa. Mitä ihmettä sä teet? No se on Kasperi äiti tässä, hei. Toivottavasti en häiritse sinun viikonloppua. Joo, no ihan vaan semmoista pientä, että... Kerro se. Repäisitte muutaman sivun. Korvaatte sen. Juu, totta kai. Täytyy välttämättä uusia. Haisuu. Että tästä ei kyllä huomaa yhtään mitään. Äiti, kato sitä, siinä on puoli. No kiitos kuitenkin ilmoituksesta. Juu, kiitos. Ja anteeksi. Näkemiin. Ehkä sä oot oikeassa. Mä en muistanut, että koulu tollasia turhia tehtäviä, jossa lasketaan jotain Pasin ja Irmelin hedelmiä. Äiti, nää on vielä ala-aste. No mitä? Soitetaan pappalle. Se on ihan huippumatikassa. No hyvää päivää. No päivää. Kuule, kun sullahan on niin hyvä laskupää. Eikö ookin komia Ilma tänään kerta kaikkiaan. Täälläkin on ollut niin harmaat ilmat viime aikoina, niin
justiinsa käytiin. No on hieno ilma. Mutta kuule, kun me tarvitaan nyt sua apua tässä. Eikö ookin komia ilma tänään kerta kaikkiaan? Täälläkin on ollut niin harmaat ilmat viime aikoina. Niin. Ja sitten törmäsin Perraa. En tiedä onko kertonut aikaisemmin hänestä, mutta nyt täytyy lopetella, kun tuo uutislähetys alkaa, niin Eikö ookin komia ilma tänään kerta kaikkiaan? Täälläkin on ollut niin harmaat ilmat viime aikoina. Niin. Jahas. Osaisiko pappa laskea sen? Ei se ehtinyt. Kuules Kasper, nyt jätät ne tehtävät tekemättä. Mutta mä haluan kaikessa paras. Ihan me kaikki halutaan, mutta se ei oo vaan mahdollista. Sika ärsyttävää. Hups. Voikohan sitä enää korjata? Tyhmä, en halua nähdä sua enää ikinä. Kasper, mitä sä teet? Auton katolle. Mitä mä nyt sanon opettajalle?